tehnyt. Iloitkaamme ja riemuitkaamme siitä. Siihen saa mennä. Oikeastaan on vaikea puhua. Täällä olette rakkaat ystävät, rakkaat vapaaehtoiset, rakkaat työn tukijat, rakkaat esirukoilijat. Kaikki suomalaisia. En tiedä, onko koskaan Juudean vuorella ollut näin paljon suomalaisia samassa kokouksessa. Sillä monet teistä ovat ehkä vieläpä ensimmäistä kertaa kuulemassa koko Raamattukodista. Esteri, varmaan sinä voit kyllä mennä tuonne varattuihin. On suuri ilo Hyvä ihme nähdä teitä ja kokea teidän tukeanne, teidän rohkaisuanne monina vuosikymmeninä, oikeastaan jos otetaan ihan alusta. Mutta on myös suuri ilo seistä tässä ja kertoa Jumalan ihmeistä. Valmistin ihan näitä lappuja, ettei jotakin unohdu, mikä sydämessä oli näinä viimeisinä päivinä. Ja tiedättekö, täällä ei ole kuin ihan harvinainen muutama ei suomalainen. Halvor just arvosta pääsi mukaan. Ja sitten täällä on pari vapaaehtoista. Ja Halvorkin on oikeastaan, kun hän on sitä norjalainen on pohjoisesta, niin sehän vähän niin kuin pehmentää sitä ongelmaa. Minulle on sanottu, että täällä olisi joku joukko, joka laulaisi meille isänmaan laulu. Onko totta? Mä en tiennyt, että se oli jo siellä. Miten nyt, ootteko te organisoitu sitten? Me voidaan kaikki laulaa. Joo, no sitten. Laulakaa meille niin kuin kaikki. Saara Longi ja Marja. Tuutteko te tänne esilauluun? Joo.